Tervetuloa tähän Nikon Ammattikisat ja äsken syytti tämä Antero Mertasata, eli ihanaa leijoni, ihanaa ja haluan omistaa kauniille tytöille tämä video, eli on omistettu tytöille tämä video, eli Suomi iso klientti ja huikea ottelu. Mun unelma toteutuu Suomi Isobriantia matikaa. Mä haluaisin katsoa Suomi Isobriantia on mun tämä lohkon ykköspeli. Ja täällä on Itä-Vantaa Norja, Ranska, Lovakia, Suomi Isobriantia, Tsekki, Italia. Ja Itä-Vantaa Norja peli alkaa 17.15. Ranska, Lovakia ja Itä-Vantaa Norja. Ja raskaan lovaikea pelit alkaa 17.15, eli varsin yli 5. Ja sitten tämä Suomi Isobriantia ja sitten sekin Italia-peli alkaa 21.15, eli varsin yli 9. Ja meillä sarjat on kopari, eli A-lohko, ykkönen on Saksa, 12 pistettä, kakkosella on Suomi, 10 pistettä, kolmosella on Kanada, 9 pisteellä, nelosella on USA, 8 pisteellä, viisessä on Tanska, 5 pisteellä, kuusessa on Slovakia, 3 pisteellä, seitsemässä on Ranska, 1 pisteellä ja kahdessa on Iso-Britannia, 0 pisteellä. Ja tosi lähellä on Saksa on kohta playoffeissa. Kohta varmistaa sen. Mun top 4 oli Suomi, Kanada, USA, Slovakia. Nyt kohta Saksa varmistaa tämän lohkon. Varmasti kohta. Aika moista. Kohta varmistaa lohkon. Pääsee playoffeille. Ja sitten B-lohko, siellä on Venäjä, 12 pistettä, kakkosella on Veitsi, 12 pistettä, kolmosella on Tsekki, 9 pistettä, nelosella on Ruotsi, 9 pistettä, viides on Latvia, 6 pistettä, kuudes on Norja, 0 pistettä, seitsemäs on Itävalta, 0 pistettä, ja kahdeksas on Italia, 0 pistettä. Ja kohta kausi, eli kohta on pelattu lohkot, on yli puolet peleistä jo pelattu lohkoista, eli kohta lohkot päättyy. Ja kohta pelataan playoffeita ensi viikolla, pelataan playoff-otteluita. Oi, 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 ai, millaisia pareja tulee? Oi, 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 oi. Millaisia otteluita tulee? Saksa, yllättäjä. Ja katsotaan tuo paalitingiet, eli kolmosen on tämä kanadainen Mansard 5+4, eli 11 pistettä. Ykkösen on tämä ruotsalainen Lylander 3+7, eli 10 tehopistettä. Ja ykkösenä tämä on Venäjällä, eli Kurheen Roop 3+7, eli 10 tehopistettä. Vasas suomalainen pelaajan Kaapo Kakko, eli 6+1, eli 7 tehopistettä jo saanut. 4 ottelua. Se on aika huima saavutus sillä Suomelle. Oi, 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 oi. Ja katsotaan eiliset tulokset, miten päättyi. Kanada voitti Ranskan 5-2, Ruotsi voitti Itävallan 9-1, Suomi voitti Tanskan 3-1 ja Tsekki voitti Latvian 6-3 ja Latvia johti sitä ottelua 2-0 ja hävisi 6-3. Tällä myös. Eli Suomen peli näkyy MTV3, varmaan C-Mode Sportsista ja C-Mode. Niin. Ja huomiset pelit on Latvia, Venäjä, taas huomenna. Eilen oli 4, täällä on 4, huomenna on 6 ottelua. Latvia vastaa Venäjä, Tanska vastaa USA, Italia vastaa Norja, Kanada vastaa Saksa, Iso-Britannia vastaa Slovakia ja Ruotsi vastaa Veitsi. Pelit vähenee koko ajan.
Xboxia ja pelaa jo tämän jälkeen kuudennetta peliä. Slovakia vastaa. Ruotsi veitti eli aika huikea ottelu. Niin. Ja joo. Se oli siinä. Eli lähes, joka taas rakkaat herrat olivat. Eli nyt tulee tämä Anderson Bertasanta, eli ihanaa leijari, ihanaa eli lähää etiäkönsä rakkaat tytöt, kaunit tyttöset ja herrat ja ruuvat ja moikka. Kaikki pitäisi olla kunnossa, miehet ovat terveinä. Valmennusjohto on terveinä, ainoa.